Tervetuloa Rei Tesla YouTube-kanavalle. Tuli hankittu noin pari viikkoa sitten kuuluisa Sexy Buttons. Ja lähdetään asentamaan tänään Tesla Model 3 2021 LFP-akulla varustettuun autoon. Lähdetään seuraavaksi näyttämään teille se, että mitä tähän pakettiin kuuluu. Laatikossa 4, sitten 2 ekstraa sitten vielä lisäksi. Ja tosissaan tähän autoon on asentanut sen tuohon A-pilariin. Eli internetin ihmeellisessä maailmassa löysin tämmöisen tiedon, että uusimmissa autoissa, eli 2021 ylöspäin, niin löytyy myös A-pilarissakin CAN-väylä. Ja katsotaan nyt sitten, että mitä tässä laatikossa on mukana. Eli tulee perinteisesti tämmöiset tarrat, joka voi kiinnittää sitten siihen nappulaan kiinni, että muistutuksena itselle, että mitä sä oot laittanut siihen aktivointiksi. Laatikossa on valkoiset reunukset. Jos haluat ottaa mustat pois, niin laittaa valkoiset siihen. Ja sitten lisäksi on tämä työkalu, millä päästään noihin paneeleihin kiinni. Ja sitten tähän laatikkoon myös tuli nyt sitten tämä perinteinen tähän kyydännojan taakse olevaan kaapeli, eli adapteri, mutta mulla on se tosissaan se A-pilariin tilattu, niin käydään tsekkaamassa, että missä se A-pilarissa sijaitsee ja mitä siihen asennettiin se. Eli A-pilariin asennettuna niin otetaan nämä täältä ovitiivisteet irti tästä näin ja sitten sen jälkeen otetaan tuo oveksi. Noin, lähtipä se kivasti tuolta, sit tuossa tuo auki ja bum, irti. Ja sitten jatketaan tänne suuntaan vielä, tiivisteet vähän lisää auki. Ja sitten parhaiten tää lähtee tästä nyt täältä päästä, kun lähtee irrottamaan se. Ja otetaan varovasti tämä tästä näin. Ja tossa se on. Eli CAN-väylä löytyy tuosta ja A-pilarin adapteri, minkä tuolta valmistajalta tuli, niin asennettiin tähän kiinni. Ja sitten virtaa tulee tuosta, alkuperäinen irti siitä ja sitten siihen laitettiin tämä toinen kapula. Ja mulla menee tän. Eli tosissaan Commanderin kiinnitin kaksipuolisella teipillä tähän ylös kiinni, siellä se pysyy hyvin. Lähdetään asentaa paneelit takaisin, eli sitten laitetaan paneelit omille paikoilleen. Noin. Vaikea samalla kuvata. Se menee. Tiivisteet laitettu takaisin. Kaikki on kiinni. Ei mennyt kuin pari minuuttia tämän asentamiseen. Valmistajalta kysäsin A-pilarin asennuksesta sen verran, että pitääkö auton virta sammuttaa, jotta asentaa. Heidän ohjeistuksen mukaan ei ole pakko, mutta toki saat itse päättää, että sammutatko autosta virrat vai ei. Sammutin kyllä autosta sen ja aivan varmuuden vuoksi. Niin ehkä parempi pelaa varman päälle kuin se, että sä aiheutat mitään isompaa ongelmaa autoon. Vanhan perinteinen tonne kyydännojan taakse asennuksessa, niin sehän piti sammuttaa auton virta ja venaa jonkun ajan ja kuulla se klonks, kuuluisa klonks ääni sieltä takaa ja sitten sen jälkeen irti. Mutta tässä ei tarvinnut tehdä sitä. Että ei muuta kuin virta pois, piuha irti, piuha takas, virta päälle, se on sillä selvä. Eli 6 kappaletta tilasin tosissaan, josta 5 on asennettu. 2 on laitettu ratin taakse ja sitten 3 on tässä kiinni. Ja nyt pitää keksiä sitten, että mikä se
viimeinen, mihin mä asennan sen ja mihin tarkoitukseen. Olin itse laittanut asennuksiin jokaisen nappulan taakse kaksi erilaista niin kuin, toimintaa. Kiitos kun katsoit Rei Teslan videota. Ja tosissaan tämä ei ole maksettu yhteistyökumppani, eli jo itse olen tilannut tämän ja kustantanut sen, mutta halusin jakaa videon tästä. Moro!